ravinto latakka. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä. Pipsa löysi pienen lätäkön. Jyri löysi suuren lätäkön. Tuolla noin. Hurjan suuri kuralätäkkä. Jyri haluaa hypätä suureen lätäkköön ensin. Odota, Jyri. Minä katson, ettei sinne huku. Hyvä, et sinä tänne huku. Anteeksi, Jyri. Pestään kura pois. Pipsa ja Jyri pitävät lystiä kuralätäkössä. Tule, Jyri. Mennään näyttämään isälle. Hyvä tavaton. Isä, isä! Arvaappas, missä me oltiin. Mietitään. Te olitte katsomassa TV:tä. Pöhkö arvaus. Te olitte kylyssä. No hee! Selvä pyy. Hyppelitte kuralätäköissä. Sinä arvasit, isä. Totta, me hypeltiin lätäköissä. Huhu, sen kyllä huomaa. Oho. No jaa, kura karaisee. Pestään se pois ennen kuin äiti näkee sotkun. Lapset, varokaa kuralätäkköä. Saadaanko loikata lätäkköön? Johan! Tulisitte ihan kuraisiksi. Voi. Hetkonen, sanoi Putkonen. Kiipeä varovasti, isäpossu. Tämähän on helppoa. Varovasti nyt. Vielä vähän kauemmas, isä. Isäpossu, se oksa ei kyllä kestä sinun painoasi. Pötyä. Painoa ei ole grammaakaan liikaa. Noin. Hurraa! Isäpossu irrotti leijan puusta. Wow! Voi sentään. Kuraa roiskui kaikkien päälle. Kura karaisee. Onneksi isäpossu ei loukannut itseään. Ja leijaa voi taas lennättää. Äiti, nyt kun ollaan kuraisia, voidaanko loikata lätäkköön? Loikatkaa, veikkoset. Eikö se kura karaise? Isäpossu pyykkää. Pipsa ja Jyri hyppivät kuralätäkössä. Äiti ja isä hyppivät kuralätäkössä. Kaikki hyppivät kuralätäkössä. Jyri pääsee lempipuuhaansa. Hän heittelee herra dinosaurusta ilmaan ja ottaa sen kiinni, kun se putoaa alas. Pipsa ja isäpossu pelaavat tammea. Minä voitin, isä. Oho, niin pääsi käymään. Jyri! Jyri, onko sinulla hätä? Dinosauru! Jyri, onko herra dinosaurus hukkunut? Herra dinosaurus on hukkunut. Älä sure, Jyri. Kyllä se jostain löytyy. Tässä tarvitaan salapoliisia. Isä, mikä se semmonen salapoliisi on? Salapoliisi on huomattava henkilö, joka penkoo paikkoja. Minä
Minä osaan penkoa paikkoja. Hyvä on. Pipsa saa olla salapoliisi. Jyri, minä olen salapoliisi. Minä autan sinua löytämään herra Dinon. Salapoliisilla on tapana esittää asiakkaalle joitakin kysymyksiä. Jyri, missä herra dinosaurus on? Jyri ei tiedä, missä herra dinosaurus on. Salapoliisi voisi yrittää arvata, missä herra dinosaurus lymyää. Keksin jo. Keksin, missä se on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen kylpyyn. Joten herra dino on ammeessa. Herra dinosaurus ei ole kylpyammeessa. Oi. Keksin jo. Keksin, missä herra dinosaurus on. Jyri ottaa aina herra dinosauruksen yöksi tähän viereensä. Joten se on Jyrin sängyssä. Herra dinosaurus ei ole Jyrin sängyssä. Voi. Olen nokkela papukaija. Olen nokkela papukaija! Äiti, miksi Polli toistaa kaiken, mitä mummi sanoo? Papukaija imitoi. Näytän teille. Kelpo Polli. Kelpo Polli! Onpa sama papukaija. Onpa sama papukaija! Nyt juodaan teetä. Tulkaahan sieltä Pipsa ja Jyri. Saatte suklaakakkua. Tulla, mummi. Suklaakakku on Pipsan ja Jyrin herkkua. Mutta tänään heillä on kiire leikkimään Polli papukaijan kanssa. Valmis! On siinä minulla possuja. Mummi, saadaanko lähteä pöydästä puhumaan Polli papukaijan kanssa? Tulivatko masut varmasti täyteen? Olkoon menneeksi. Hurraa! Jyri, sano sille jotain. Jyriä ujostuttaa. Halo? Halo? Jyri ja Pipsa ovat löytäneet hauskan leikin. Minä olen Pipsa. Minä olen Pipsa. Jyri, sano jotain. Lopeta. Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta. Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä, kivaa kanaemoa? Mene kysymään äiti possulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Ah!
Kiit. Hei, Suli vei. Lotta lammas on tullut leikkimään Pipsan kanssa. Pipsa pitää kovasti Lotasta. Lotta pitää kovasti Pipsasta. He ovat parhaat ystävät. Pipsa, voisit viedä Lotan omaan huoneeseesi. Niin voisin. Jyrikin haluaisi leikkiä. Pipsa ja Lotta leikkivät mieluiten Pipsan huoneessa. Samoin Jyri. Turha yrittää. Tämä on isojen tyttöjen leikki. Juokse leikkimään omilla leluillasi. Pipsa ja Lotta haluavat leikkiä kahdestaan. Minä olen keijukaisprinsessa. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotta tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Outs! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen. Ukki, ukki. Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Anna nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, ukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä?
Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi. Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. Ykki, kolme. Minä autan Jyriä laskemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ah, ah.
uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Isä, onko Jyri oikeasti tarpeeksi vanha? Kyllä hän pärjää. Hyvä on. Mennään sitten. Ho, hei sitten. Lasten ohjaajana toimii rouva Gaselli. Hei. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Hei Jyri ja tervetuloa. Minäkin haluaisin yhtä mukavan pikkuveljeni. Niinkö? Minä olen kerkkokoira. Onko tuo dinosaurus? Ei se ole oikea dinosaurus. Dinosauru! Loistavaa! Dinosauru! Dinosauru! Kylläpä pelottaa. Tosi loistavaa. Jyri on minun veli. Hän on loistava. Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri. Hyvä, nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty. Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino. Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö?
Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Minulla on tosi salainen tavara. Hyvä, ei kun kätkemään. Minä en kerro sinulle, Jyrille, enkä isälle. Se on salaisuus. Jyri, tämä on salainen laatikko. Se on tyhjä. Täytyy etsiä tavaroita, joita sinne voi laittaa. Jyri haluaa auttaa Pipsaa. Kuule Jyri, kukaan muu ei voi olla täällä silloin. Odota ulkona sillä aikaa, kun täytän laatikon. Pipsa aikoo piilottaa laatikkoon salaisia tavaroita. Salainen laatikko on täynnä. Jyri, muista ettet kurki. Jyri haluaisi tietää, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Jos haluat, voit yrittää arvata. Dinosaurus! Jyri luulee, että laatikossa on dinosaurus. Voi Jyri! Luulet, että dinosauruksia on joka paikassa. Eihän tähän laatikkoon edes mahtuisi dinosaurusta. Jyri ei osaa arvata, mitä Pipsan salaisessa laatikossa on. Isäpossu tomuttaa taulua. Isä, tämä on salainen laatikko. Äiti teki sen minulle. Se on huikaisevan hieno. Onko siellä jotain? Se on salaisuus. Jyri yritti arvata, mutta hän arvasi väärin. Saanko minä arvata? Arvaa. Oletko pannut silmälasini sinne? Hee. Olet itse pannut ne nenälle. Toden totta. Hassu isä. Yritä arvata kunnolla. Hyvä on. Panitko äidin kengät laatikkoon? Tuskin. Siihen loppuivat arvaukset. Pipsa pitää salaisuuksista. Thank you.